Älypuhelimella voi tehdä monia sellaisia asioita, joihin ennen tarvitsi erillisen laitteen. Osa toiminnoista ovat kiinteästi puhelinlaitteessasi esimerkiksi kamera ja mikrofoni. Toiminnoista useimmat tarvitsevat sovelluksen, jonka voi ladata oman puhelimen sovelluskaupasta. Älypuhelimen käyttö lähtee siis liikenteeseen siitä, että ensin yhdistät puhelimen verkkoon. Tarvitset henkilökohtaisen sähköpostiosoitteen, jolla teet tilin Apple Storeen käyttäessäsi iPhonea, Google Play Storeen käyttäessäsi Android-puhelinta tai Microsoft Storeen käyttäessäsi Windows-puhelinta. Et saa puhelimestasi kaikkia hyötyjä käyttöösi ilman sovelluksia. Osa sovelluksista on maksullisia, mutta myös hyviä ilmaisia sovelluksia löytyy. Sovelluksia valittaessa kannattaa kiinnittää huomiota käyttäjäsuosituksiin. Liikkuvan työn kannalta hyviä älypuhelinsovelluksia ja toimintoja ovat kamera, jolla saa hyviä kuvia ja laadukasta videota. Kuvia voi käyttää myös viestimiseen ja asioiden muistamiseen. Ruutukaappaustoiminto voi olla kätevä, kun haluat itsellesi muistiin jonkun tietyn näkymän. Esimerkiksi kun haluat välittää puhelimessa ilmenneen virheilmoituksen. Sanelimella tallennat haastattelut tai muistiinpanot. Kannattaa myös kokeilla viestien kirjoittamista sanelimen avulla. Navigaatiosovellukset kertovat navigaattorin tavoin sekä kartalla että puhumalla, minne pitää kääntyä ja kuinka kaukana risteys on. Pientä karttaa ei tarvitse tihrustaa näytöltä, vaan saat lähennettyä ja loitonnettua näkymää käyttämällä kännykän sormieleitä. Sovelluksilla voi seurata myös viikoittaisia tavoitteita Älypuhelin toimii oppimisvälineenä, katso vaikka ted tai kuuntele podcasteja ja äänikirjoja. Voit myös ladata TV-kanavien mobiilisovelluksia ja katsoa niitä samaan tapaan kuin tietokoneen selaimella. Seuraa julkisten kulkuneuvojen kulkua reaaliaikaisesti. Esimerkiksi Junat kartalla sovelluksella voit seurata reaaliaikaisesti junien kulkua Suomen kartalla ja nähdä, ovatko junat aikataulussa. Google Translate-sanakirja ymmärtää puhetta, mutta myös puhuu haluamasi sanan käännettävällä kielellä. Voit sanoa sovellukselle käännettävän sanan tai lauseen ja se kirjoittaa ja puhuu sen haluamallasi kielellä. Puhelin sovelluksilla voit hoitaa myös parkkimaksusi ja bussi- tai junamatkat. Find My Phone-toiminto kannattaa ottaa käyttöön. Toiminnon avulla paikallistat puhelimesi, kun käytössäsi on selain. Voit pakottaa laitteesi hälyttämään tai tarvittaessa jopa pyyhkiä laitteesi muistin, mikäli näyttää siltä, että laite on varastettu. Jos olet kokouksessa tai haluat nukkua rauhassa, voit sammuttaa puhelimen. Laittaa sen äänettömälle tai valita sovelluskohtaisesti, mitä ilmoituksia saat. Älypuhelimen taskulamppusovellus auttaa navigoimaan pimeässä.